Moro! Mä oon Tere ja tässä muutama sananen budjettiriihestä ja siitä, kuinka hallitus unohti suomalaiset työttömän. Nimittäin, jos olette katsonut uutisointia budjettirihestä, niin työllisyystoimet ja työmarkkina-uudistukset ei ole ollut varsinkaan päällimmäisenä hallituksella mielessä, vaan enemmän on keskitytty ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaan. Ja ei siinä sekin on tärkeä asia, ne on tärkeitä ongelmia, jotka täytyy ratkaista, mutta kaiken rehellisyyden nimissä, sillä ei ole hirveästi väliä saavuttaako Suomi hiilineutraaliuden vuonna 2035 vai 2040 vai 2045. Se on tietenkin kivempi, että mitä Nopeampaa niistä, nopeampaa ei siinä, mutta paljon paljon akuutimpi ongelma Suomen kannalta on meidän heikko työllisyysaste ja meidän noin 10 miljardin euron kestävyysvaje. Ja sen pitäisi olla prioriteettilistan kärjessä. Ja se myös siis sen takia, että toimiva kansantalous ja kestävällä pohjalla oleva julkinen talous on edellytys sille, että niitä ilmastotoimia, jotka yleensä tuppaa vähän maksamaan, niin saadaan jatkossakin tehtyä. Jos me köyhdytään kansana, jos meidän elintaso laskee, niin jossain vaiheessa ilmastopolitiikka ja ympäristöpolitiikka painuu politiikan prioriteeteissa alemmas ja, ja kehitys saattaa jopa kääntyä päinvastaiseksi. Voitte katsoa vaikka kehitysmaihin. Siellä, missä ihmisillä on nälkä ja he kuolevat parannettavissa oleviin sairauksiin ja elämä on yhtä selviytymistä, ei ole aikaa eikä energiaa huolehtia ympäristöstä ja, ja huolehtia ilmastopolitiikasta ja sen takia on tärkeää, että Suomi on vauras ja tietysti myös muut maat on vauraita. Ja, ja sen takia olisi äärimmäisen tärkeää, että hallituksen ykkösasiana olisi työllisyystoimet ja työmarkkinapolitiikka ja rakenneuudistukset, mutta ikävä kyllä näin ei ole. Tuolla budjettiriihessä saavutettiin kyllä nopeasti sopuu siitä, että esimerkiksi opintotuen tulorajoja nostetaan ja työperäisen maahanmuuton lupajärjestelmiä helpotetaan, mitkä on tietenkin ihan kivoja asioita, mutta sinällään varsin maltillisia pieniä tipuaskelia kohti oikeata suuntaa. Se, mikä eniten ällistyttää, niin ilmeisesti ainakin Hesarin tietojen mukaan budjettiriihessä on sitten tehty tämmöinen kirjaus, että hallituspuolet lupautuu ensi keväänä määrättyn aikaan tekemään loput lupaamistaan työllisyystoimista. Eli jälleen kerran, tämä hallitus on lykännyt nyt työllisyystoimien tekoa käytännössä jokaisessa budjettiriessä ja puolivälinriessä, mitä tämän hallituskauden aikana on tehty. Jotain pieniä viilauksia on tehty sinne ja tänne, mutta siitä työllisyystavoitteesta ollaan todella todella kaukana edelleen. Ja kaikki niin sanotut vaikeat päätökset, jotka oikeasti parantaisivat meidän julkisen talouden tilaa, niin, niin tota, ne on tekemättä. Ja jälleen kerran hallitus jänistää ja siirtää uh, näitä niin sanottuja vaikeita päätöksiä tulevaisuuteen. Ja tämä on mun mielestä se lohduton viesti, minkä tämä hallitus antaa suomalaisille työttömille. Työttömille siis, jotka kärsii työttömyyden uh, aiheuttamista, sosiaalisista ongelmista, uh, köyhyydestä, mielenterveysongelmista, alkoholismista ja muista työttömyyden lieveilmiöistä. Heille uh, tämä hallitus sanoo, tällä antaa semmoisen viestin tällä, että, että teidän elämällä, teidän ainutkertaisella elämällä, teidän hyvinvoinnilla ei ole meille niin paljon väliä. Vaan te joudutte ottaa, te joudutte ottaa ensi ens ensi vuoteen, ehkä ens hallituskauteen, ehkä vuosikymmenen loppuun. Kyllä te joudutte ottaa, näillä teidän asioilla ei ole niin kiirettä. Ja tämä on mun mielestä, jos, jos käytetään tämmöistä vasemmistopopulismista tuttua retoriikkaa, niin tämä on sitä kylmäävää, ja, ja tuota, epäinhimillistä vasemmistopolitiikkaa. Tämmöistä ei yhdenkään suomalaisen tulisi hyväksyä, että kansakunnan kohtalon kysymyksiä lykätään ja lykätään ja lykätään, koska tämä oikeasti on se kansakunnan kohtalon kysymys. Ja jos me ei saada näitä työllisyystoimia tehtyä, jos me ei saa meidän työllisyysastetta nostettua ja meidän kestävyysvaihtoa kurottua umpeen, niin meille saattaa käydä, ja hyvin todennäköisesti käykin, aivan niin kuin Kreikalle kävi, eli me ajaudutaan maksuvaikeuksiin, ja sen jälkeen tänne tulee IMF ja, ja tuota, Troikka tulee kertoa meille, että mistä säästetään ja mistä leikataan. Ja silloin ne sopeutusohjelmat tulee olemaan massiivisia, ja, ja tuota, se isku ihmisten hyvinvointiin tulee olemaan aivan uskomattoman iso. Ja Tämä on siis se ongelma. Meillä on 300 000 työtöntä, 130 000 avointa työpaikkaa. Meidän työmarkkinoiden kohtanto on aivan valtava ja se johtuu no, monistakin syistä, mutta yksi on esimerkiksi valtava yrittäjäriski, joka johtuu johtuu meidän jäykästä irtisanomisjärjestelmästä, työehtosopimusten yleissitovuudesta, tästä meidän työmarkkinakorporaatioiden järjestämästä työmarkkinakartellista, jossa kaikki suomalaiset on orjuutettu näiden kabineteissa suhmuroivien tuota, työmarkkinapamppujen mielivalla alle, tulonsiirtojen taso, kannustiloukut, työnverotuksen korkeus ja niin edelleen ja niin edelleen. Kaikki nämä on osa syitä sille, että meidän, meidän tuota, työmarkkina ei tällä hetkellä toimi. Meillä voisi olla kymmeniä tuhansia suomalaisia, voisi olla töissä ja, ja tuota, sitä myötä julkinen talous voisi olla terveempiä ja meillä voisi olla enemmän hyvinvointia. Mutta niin kuin sanottua, hallitus ei nyt keskity tämän ongelman, joka on siis äärimmäisen akuutti ratkaisemiseen, vaan keskittyy mieluummin sinällään äh, äh, ehkä hieman toissijaisempiin juttuihin. Tästä ikävä kyllä tämä lasku tulee nuorempien sukupolvien maksettavaksi. Mun sukupolvi ehtii vielä siivota pikkusen sitä sotkua, mutta ikävä kyllä ne savuavat rauniot ja etänäänkin syntyvien ä, suomalaisten lasten ja, ja tuota, nuorten hoidettavaksi tulevaisuudessa. Ja Mun mielestä asioita ei vaan voi hoitaa näin. Ei isolta ongelmilta voi sulkea silmiä ja, ja tuota, tavallaan, että et kun on kaksi isoa ongelmaa, niin sitten toinen ajaa täysin toisen yli ja toista ei yritetä ratkaista on, ollenkaan. Eihän se sillä tavalla mene, vaan molempiin, kaikkiin niin ympäristöongelmiin, ilmastoongelmiin, työllisyys- ja työmarkkinaongelmiin, kaikkiin täytyy löytää ratkaisu, mutta valitettavasti tämä hallitus on nyt valinnut väistellä vastuuta ja, ja tuota, jättää suomalaiset työttömät oma onnensa nojaan. Ja mä lupaankin, että et tulevaisuudessa mä tuun omassa politiikassa keskittyyn enemmän näihin työmarkkina- ja työllisyysasioihin, koska nämä on, niin kuin olen monta kertaa sanonut, niitä kansakunnan ö, kohtalon kysymyksiä, jotka täytyy saada ratkaistua aivan ensitilassa. Mutta tämmöisiä evästyksiä hallitukselle budjettiriiheen. Toivottavasti palaatte vielä tämän budjettiriiheen aikana näihin, näihin työmarkkina- ja työllisyyskysymyksiin, koska, koska muuten menee persilleen. Mutta tota, mulla ei tällä kertaa tämä enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. John Morrow.